Home is behind, the world ahead, and there are many paths to tread. Through shadow to the edge of night, until the stars are all right. Mist and shadow, cloud and shade, all shall fade, all shall fade. Tervetuloa tänne Leffahullun musiikkinurkkaan tai Leffahullu podcastiin. Jos joku hienoista laulutaidoista niin tietää, ymmärtää, niin tällä kertaa puhutaan Taru Sormusten herra trilogiasta, Lord of the Rings, ja kyseessä on siis tämä tämmöisen näköinen, jotka YouTubesta katselee, ja kyseessä siis koko tämä legendaarinen trilogia. Ja näin legendaarista trilogiaa varten tarvitaan tietty joku legendaarinen vieras. Ja tällä kertaa vieraana on Pakko katsoa kanavan Sami. Morjes Sami. Morjesta Nikke. Tosi paljon kiitoksia pitkästä aikaa päästä sun vieraaksi ja vielä näin loistavasta aiheesta. Mun on pakko kommentoi, sulla on hieno ääni, lauluääni. Mä olin hetken siinä alussa, että vieläköhän me testataan ääntä tai jotain, mutta sitten se jatkuu se laulu, niin mä tajusin, että nyt ollaan vissiin jo tallennuksessa. Ei mitään, jos sä lopetat nämä leffa-arvostelujutut, niin sun kannattaa kyllä lauluuraa pohtia ihan tosissaan. Hieno sisääntulo. Kiitos. Eli puhutaan vähän Taru Sormusten herra trilogiasta, ja tosiaan mä ajattelin vielä sillä twistillä, että Hobbit-jaksossa tehtiin Eskon kanssa sama juttu, niin mä vähän puhun myös tästä 4K-julkaisusta, koska meikäläinen osti nyt vihdoin tätä varten tämän oikein 4K UHD-julkaisun, ja mulla on vähän niin kuin välillä kanavalla ollut näitä 4K-arvosteluja myös, niin mä ajattelin, että pistän siihen samaa syssyä, eli puhutaan vähän loppupuolella myös tästä boksista niin kuin kuvanlaadullisesti, äänenlaadullisesti ja niin pois päin. Ja koska leffat on pikkusen yli parikymmentä vuotta jo vanhoja, niin mehän uskalletaan puhua ihan spoilereiden kerran. Mutta ensimmäisenä täytyy sanoa se, kun nyt ollaan tätä niin sanottua keskimaa-kesää tehty ja näitä kaikkia Tolkien aiheisia jaksoja on tästä tehty, niin se sama kysymys, mikä kaikille vieraille on esitetty. Eli ensimmäisenä, miten Sami, sinä olet tutustunut Tolkienin keskimaahan? Oliko se nämä elokuvat, kenties kirjat, onko elokuvat muuten kuin tuttuja, tai sitten nämä Sormusten herrat ja kaikki muu keskimaa-aiheiset kirjat teikäläiselle? Siis sehän menee niin, että mä näin silloin ensi-illassa Taru Sormusten herra, Sormuksen ritaarit, ja mä olin menossa katsomaan elokuvaa, josta mä en oikein tiennyt mitään, ja oli semmoinen vähän tunne, että mitähän tässä nyt tulee, että näinköhän mä nyt jostain fantasiasta dikkaa, ja sanotaanko nyt, että ensimmäisistä kohtauksista alkaen se elokuva vei täydellisesti mukanaan, ei ole ikinä ollut sellaista olotilaa kuin leffateatterissa pois lähtiessä. Se oli niin täydellinen kokemus kaikkinensa, että edelleenkin tämä elokuva on mulla niin kuin kaikista rakkain koskaan tehdyistä, ja kun mä näin Sormuksen ritarit, niin olihan mun pakko sitten juosta niin kuin ostamaan se Tolkienin tiiliskivi, ja luin sen sitten tosi nopeasti. Ja on nähnyt nämä kaikki elokuvat 2 kertaa elokuvateattereissa, keräillyt paljon siihen liittyvää kamaa. Ja multa nyt löytyy vähän vanhempaa kuin sulta, mutta on mulla ainakin nämä extended-versio nyt täällä, että 4K-julkaisua ei ole vielä tullut hankittu. No niin. Se oli se syy, minkä takia mä oikeastaan ajattelin, että Sami voisi olla mahtava vieras, koska muistin sen verran Samin omasta kanavalta, tai oikeastaan Batroomin ajoilta ehkä, tai voi olla Top Tusinassakin juteltu, tai jossain monissa Samin vierailuissa, että Lord of the Rings on Samille hyvin rakas aihe, ja siksi mä ajattelin, että tästä onkin mukava turista. Mutta
täytyy mainita ensimmäisenä sen verran tästä vielä äkkiä, kun puhutaan Samista, niin en muista, koska me ollaan viimeksi puhuttu meikäläisen podcastissa, mutta sä aloitit uuden YouTube-kanavankin varmaan sen jälkeen. Kerro vähän. Kyllä, joo, mä tuossa keväällä sitten pitkän pohdinnan jälkeen niin pistin oman kanavan pystyyn, eli elokuva, TV-sarja aiheisia, kaiken näköistä hukkaa, arvostelua, suosituksia, vinkkejä. Käykää ihmiset tutustumassa YouTubesta. Se on ollut oikein mieluisaa, erittäin mukavaa. Tuossa maaliskuussa pistin kanavan pystyyn ja ihan hyvin on lähtenyt käyntiin. Että pari viikon välein sinne uutta tuotantoa. Mutta sä oot varmaan ollut viimeis Batroomin vieraana ja mä muistasin, että ainakin, jos ei se nyt ollut viimeisin kelta, niin ainakin viimeisiä, niin me juteltiin tuosta Stallonen sarjasta Tulsa Kingistä, ja eikö siinä ollut myös tämä Schwarzeneggerin, mikä se oli, Fubar vai mikä se oli, joo, samassa yhteydessä. Joo, se voi olla, että se oli sitten, nyt on vaikea muistaa näitä aina, miten meni, mutta kyllä, mutta täytyy sanoa, että olen kaivannut juttelua Samin kanssa. Hyvä, että saatiin sopimaan tämä, ja ehdottomasti pakko katsoa kanava on hyvin hallussa, sieltä on juuri katsottu viimeksi eilen aamulla, katselin videoita, vähän olen jäljessä kuitenkin, mutta onneksi on Nannaa tarjolla paljon. Kiitos. Mutta siirrytäänkö meidän aiheeseen? Taru Sormusten herrasta tosiaan meikäläisellä aika sama homma. Menin katsomaan silloin tätä ensimmäistä elokuvaa. Mä menin katsomaan sitä vähän jälkijunassa, koska nehän tuli jouluna, tämä kaikki osat aina. Mä olin tammikuun puolella vasta katsomassa ja menin äitini kanssa itse asiassa katsomaan. Käytiin jonkun verran yhdessä leffassa siitä syystä, kun aina tarvitsi jotain kyytiä lähimpään teatteriin, niin äidiltä oli hyvä pummia kyytiä. Hän välillä kävi jossain kaupungilla tai sitten hän lähti leffaan. Ja me käytiin itse asiassa katsomassa sitten lopulta koko tämä trilogia yhdessä. Ja tosiaan hiukan jälkijunassa, se oli tammikuun puolella, kun käytiin katsomassa, mutta se oli rakkautta ensisilmäyksellä. Siis se oli jotain niin erilaista, mitä mä en ole aiemmin kokenut. Mä olin, mitä mä nyt Palttierallaan sanon, olinkohan 16 vanha suurin piirtein. Eli sopivasti tämmöiset fantasiajutut ja skifit tietty oli lähellä sydäntä siinä vaiheessa. Ja tämä oli jotain hyvin erilaista. Siinä sitten kun tuli koko trilogia katsottu, niin siinä sitten tuli lähikirjakaupassa sitten vietettyä jonkun verran aikaa. Piti itse sitten käydä koulukirjoja ostamassa, kun menin yläasteen jälkeen seuraavan kouluun. Ja itse kun kävi koulukirjoja ostamassa, siinä oli semmoinen tili niin sanotusti, ja sieltä saattoi vähän Tolkien aiheisia kirjoja lipsahtaa mukaan, ja äiti aina ihmetteli, että onpas koulukirjalaskut hieman isoja. Kyllä niitäkin koulukirjoiksi voi sanoa, tietyiltä osin ihan hyvin. Kyllä. Pahasti huijannut. En hirveästi, mutta sieltä tuli ostettua Hobitti ainakin muistaakseni, ja tulikohan sitten Silmarillion ja keskeneräisten tarujen kirjaa. Taru Sormusten herrasta taas veljeni sai sen lahjaksi aikanaan, mutta hän ei niin kiinnostanut, että lopulta sekin kirja on meikäläisen kokoelmaan päätynyt. Se itse asiassa löytyy tästä sopivasti myös takaa, tämä versio juuri, tämä iso tiiliskivi. Tästähän on tehty suomeksi ties kuinka monta eri julkaisua. Leffan aikoihin tuli erikseen ja sellaisilla erilaisilla kansilla ja on tullut sen jälkeen, ja nythän tuli taas se uusi korjattu versio niin sanotusti, mikä tässä tuli 50-vuotisjuhlan kunniaksi juuri, ja sitäkin vähän haaveilen ehkä hyllyyn. Mutta kaiken näköistä on tullut tosiaan kirjapuolta luettua ja kuunneltua, ja viimeisimpänä tosiaan viime vuoden puolella taisin Silmarillionin kuunnella äänikirjana. Ja miten se sitten toimi? Siis mä sanoisin, että äänikirjana vielä paremmin, kun se on hieman haastavaa tekstiä. Niin jotenkin sen, että joku lukee sen sulle, niin se toimi niin kuin jotenkin itselle paremmin. Mä suomeksi tämän siis kuuntelin äänikirjana, kun nämä tuli suomeksi tässä
viime vai edellisvuonna. Ja jotenkin se aukeaa paremmin, tai sitten se johtuu siitä, että se oli jo osittain tuttu, niin tällä uudella kerralla ymmärsin paljon enemmän näitä asioita ja pääsi niin kuin mukaan tähän Silmarillioniin. Ja nyt Tolkienin elämänkerta tuli tässä kuunneltua myös äänikirjana juuri näihin, kun keskimaa-kesä-aiheeseen vähän hurahdettiin taas, ja on siellä vähän kaikennäköistä tullut aiheeseen nosteltua lisää, kuten juuri tämä 4K-boksikin, ja sanotaan, että Sormusten herra fanitus on aina läsnä mukana. Mutta se siitä alustuksesta. Sami, kerros mulle nyt nopeasti, tai ei nyt nopeasti tarvitse kertoa, mutta heti suoraan alkuun. Mitä mieltä sä olet näistä elokuvista? No ne on siis elämää suurempia elokuvia, että mä oon aika varovainen antamaan mitään niin kuin mestariteostason niin kuin arvosteluita millekään, mutta kyllä niin kuin nämä on kirkkaasti sitä osastoa. Että nämä elokuvat on vaan niin täydellisiä, että siinä toimii niin kuin kaikki. Se on niin kuin sellainen paketti, mikä ei missään kohtaa petä, että hahmot on upeita, kuvaus, lavasteet, värimaailma, ohjaus on aivan huippuluokkaa, kun ajattelee, millaisen uraka Jackson teki. Siis, ja tarina tietysti. No tarinahan ottaa tuosta kirjasta niin kuin vaikutteet tietysti, mutta se miten se on sovitettu sitten elokuvaksi, niin ei ole mikään helppo projekti, koska se on oikeasti se Tolkienin teksti ja kokonaisuus on erittäin haastava, että mä niin kuin nostan Jacksonille siitäkin hattuun. Että kyllä niin kuin, se oli siis niin uskomaton vaikutus, kun ei tiennyt yhtään mitä on menossa katsomaan, että oli niin kuin tyhjä pää. Se on se on niin kuin paras tapa lähteä ylipäätään katsomaan mitään, koska sitten kun se tarjoaa se leffateatteri sulle jotain elämystä, niin sitten se osuu kovaa, ja tässä kävi just niin. Kyllä. Et kyllä se vaan niin kuin kokonaisvaltaisesti on elämää suurempi kokemus ollut, kaikki nämä 3 elokuvaa. Kyllä, eli samoilla linjoilla mennään. No sitten täytyy myös mainita se, että kun tosiaan moni aina sanoo, että vähän häiritsee tietyt asiat, joidenkin hahmojen puuttumiset tai jotain, mitä on hieman eri tavalla näissä elokuvissa, niin mä olen ainakin sitä mieltä, että itselle se ei ollut niin paha, koska just ei ollut aiemmin tuttu. Ei tullut sitä painolastia sieltä. Joskus tulee, tiedän muitakin, jos on lukenut jonkun, niin saattaa sitten olla hiukan, no ei se ihan näin mennyt, niin se saattaa hiukan häiritä, vaikka tietty pitäisi aina ajatella niin, että se filmatisointi on kuitenkin eri, ja se tietenkin on eri asia, pitää vähän toimia eri tavalla kuin kirjat, mutta vaikka sitten kirjojen jälkeen tullut luettua ja tietää niitä hahmoja esimerkiksi, mitä tässä leffoista puuttuu niin sanotusti. Esimerkiksi Tom Bombadil, jota monta harmitti, että hän ei tässä ollut. Mutta nyt kun mä taas kerran olen katsonut nämä leffat, kun tähän valmistauduttiin, ja tietenkin ne pidennetyt ainoat oikeat versiot siis, niin en mä sano, että näihin tarvitsisi yhtään mitään muuta. Tämä on just näin ihan vimosen päälle hiottu. Ja mä sanon, että se lopulta tiettyjen asioiden jättäminen pois oli ehkä ihan niin kuin semmoinen hyvä ratkaisu, ellei siellä pikkusen takaraivossa kummittele sellainen juttu, että voisiko pidennetystä versiosta olla vielä joku pidempi versio, semmoinen oikein definitiivinen versio, mutta kun sellaista ei ole ikinä niin kuin, mitä kuvamateriaalia olisi enää jäljellä, niin kuin, mitä tämä niin kuin kaipaisi, niin en usko, että on hirveästi sellaista, mikä tekisi millään tavalla niin kuin parempaa ainakaan. Kyllä mäkin no siis mähän en ollut tutustunut siihen kirjaan, niin kun mä menin katsomaan leffa, niin mä en osannut tietenkään siksikään odottaa jälkeenpäinkään, että mitä siitä leffasta olisi puuttunut. Kun mä luin sen kirjan tai ne kirjat, niin ei mulla kyllä semmoista oloa silti tullut, että tässä kohtaa Jackson on niin tehnyt mokaa, että hän ei näin hyvää hahmoa nostanut siihen elokuvakokonaisuuteen. Mun mielestä hän on aika taitavasti saanut kuitenkin sen sitten sovitettua sellaiseksi, mikä toimii ja pitää mukanaan koko ajan. Se ei ollut niin kuin liian raskas tai semmoinen, että liikaa niin kuin kaikkea ahdettu, koska semmoinenkin voi sitten tapahtua
mutta tässä kohtaa ei kyllä tapahtunut. Et varsinkin niin kuin Sormuksen ritarit on mun mielestä todella, se menee koko ajan eteenpäin, se pitää kyydissään, siinä ei ole sellaista niin kuin suvantovaihetta ollenkaan siinä elokuvassa. Et se on niin kuin Mm, alusta loppuun asti kun tiivistä menoa. Ja kun ajattelee, että Jackson kuvasi nämä kaikki 3 elokuvaa vielä yhtä aikaa, että millainen valtava projekti se on ollut. Et mm, enemmänkin mä sitten taas sen kritiikin ymmärrän, että hän sitten Kuninkaanpaluun kohdalla päättikin leikata pois isojakin kohtauksia, esimerkiksi Sarumanin niin kuin kohtaukset siitä lopusta sitten aika pitkälti, että, ja sitten taas keskittyy enemmän siihen Frodon niin kuin lopputarinaan, että kun Frodo lähtee mm, sitten meren taakse haltioiden mm, kanssa. kyllä, Joo. mutta siitähän tietty myös esimerkiksi kun Kuninkaanpalun teatteriversiossa, siinähän ei itse asiassa nähdä ollenkaan Sarumania, sitä Niin, mitä se hänelle leikkasi sen tapahtuu. pois sieltä. Joo. Kyllä se on pidennetyssä versiossa sitten se, mitä Sarumanille siinä leffan alussa käy, ja tietenkin legendaarinen näyttelijä Christopher Lee ei ollut tästä tyytyväinen, Ei että ollut. hänet leikattiin pois, ja se oli hauskaa. Nyt mä katselin tässä, siitä on nyt jo jokunen viikko aikaa, kun nämä leffat tässä katselin, mutta meikäläisen parempi puolisko ei selvästi ollut ikinä nähnyt näitä pidennettyjä, koska hän oli ihan ihmeessään, että hetkonen, ei tämmöistä kohtausta ole ollut, tai ei tämmöistä ollut aikaisemmin, ja näin, niin hän oli selvästi yllättynyt useammastakin, mitä siinä sitten jonkun aikaa, eihän koko leffaa katsonut siinä, mutta osia ainakin joistain leffoista, niin huomasi juuri sen, että hän ei ole nähnyt selvästi kuin teatteriversiot joskus. Niin mutta kyllä itsellä on nyt tässä kohtaa, kun näistä leffoista on se parikymmentä vuotta, niin on vähän vaikea osata sanoa, että mitkä niistä on ne niin sanotut pidennetyt kohtaukset, koska niitä on niin monta vuotta jo katsonut aina niitä pidennettyjä. Et jotkut muistaa ulkoon, että tämä on selkeästi lisätty, mutta sitten sanotaan, että esimerkiksi Kahdessa tornissa on paljon sellaisia yksittäisiä niin kuin hiukan kohtaus on hiukan pidennetty ehkä, ei ole niin kuin lisätty, tai sitten joku semmoinen tietty keskustelu tai näin, niin niitä on tosi vaikea niin kuin muistaa, että mitkä on lisätty, mutta sanotaan, että niistä on enemmänkin tullut just kaikista sellaisia, että miten paljon ne niin kuin täydentää vielä sitä tarinaa. Sen takia mä oon aina pitänyt nimenomaan just näistä pidennetyistä, koska ne kaikki lisänyanssit niin kuin tekee tästä vielä täydellisemmän, vaikka se nyt tietty ennenkin oli jo täysmestariteos. Joo, kyllä se sitä nautintoa lisää, koska eihän tätä voi tarjota liikaa koskaan. Että senkin takia ne pidennyt versiot, nehän on todella pitkiä ne pidennetyt versiot. Mä en nyt muista, sä varmaan tiedät paljonko, niitähän on minuuttikaupalla siis sitä pituutta pistetty lisää siihen leffateatteriversioon, eikö se ole? Kun en ulkoa muista, mutta olisiko niin, että ensimmäisessä leffassa on vartti lisää, sitten oli 30 minuuttia ja viimeisessä 4-5 jopa. Ei niitä oli noinkin paljon jo, eli se olisi kyllä todella runsaasti sitten sitä. Joo, en ihan täysin varma näistä. Voi olla, että viimeisessä on jopa lähemmäs tunti, ei varmaan ihan tunti, mutta niin siinä tosiaan niissä on aikamoinen määrä niitä lisäminuutteja niissä pidennetyissä versioissa, ja Kuninkaanpalussa sen ehkä huomaa kaikkein eniten, ei pelkästään se Sarumani siellä, mutta siellä on näitä kun Aragorn lähtee sieltä kuolleiden armeijaa hakemaan mukaan, ja siellä on niin kuin todella paljon sitä lisäminuuttia, ja ne merirosvot, ja taisteluissa yhtä sun toista, ja eikös pidennetyssä mahda tämä Sauronin suuki olla mukana, se ei ihan ollut samalla lailla siinä teatteriversiossa sekään kohtaus, ja onhan niitä vaikka ja mitä. Mitäs kuten sanottu, tässä on oikeastaan niin kuin kaikki kohdillaan. Kuvaus on viimeisen päälle, lavastukset, puvustukset, maisemat, todella tyylikkäät. Niin kuin, kyllä aina tämän jälkeen on tehnyt heti mieli, että Uuteen-Seelanti olisi todella mahtava päästä vierailemaan ja katsomaan näitä. Ja tietenkin musat, siis tämän myötä, kyllä niin tämän myötä, niin kun aikanaan tuli
tuli tämä leffat katsottua, niin sanoisin, että Howard Shoresta tuli itselle niin kuin todella rakas näiden myötä, ja tämä hänen skorensa on todella mahtava, ja ne biisit, Enjat ja Annie Lennoxit ja sitten Billy Boyd, jota alussakin yritin tätä biisiä lauleskella, niin ne niin kuin lisää sitä ja tekee niin kuin kyllä ehkä yhden kaikkien aikojen parhaista elokuvasoundtrackeista. Kyllä. Joo, mä rakastan sitä myöskin, että sekin on vielä tässä niin semmoinen pisteiin päälle, että kuinka hienosti tämä toimii, tämä musapuoli. Ja kun sä mainitsit tuossa äsken sen Uuden-Seelannin, niin sitäkin mä rakastan, että se Saxon on sitä vanhaa kotimaataan kunnioittanut niin paljon, että tätä ei tehty missään studioissa, vaan tämä tehtiin oikeasti siellä paikan päällä. Sinne kaivattiin hobittien majat ja muut. Ja kuinka upeita ne on ne vuoristomaisemat ja kaikki. Ja se on niin aidon olosta, se Helm's Deepinkin paikka, miten se oli laitettu ja rakennettu, sinne oli löytynyt niin kuin, täydellinen tämmöinen rotko, mihin ne rakensivat. Tästäkin täytyy hyvä callback ottaa, koska muistan kuunnelleni sellaista podcastia kuin Top Tusina. Oletko kuullut joskus? Tuttu jotenkin, kyllä. Joo. Siinä on semmoinen yksi Sami-niminen henkilö, joka taisi ottaa Helmin syvänteen taistelun yhdeksi kaikkien aikojen parhaista taistelukohtauksista missään elokuvassa. Kyllä, nimenomaan. Se on niin uskomattoman hieno, ja tässä leffasarjoissahan niitä piisaa, mutta Helmin syvänne, kyllä, se on ehkä yksi, tai no, jos nyt tietysti tämä on aika lavea, että mikä on taistelu, mikä on sotakuvausta ja näin, mutta jos ajatellaan niin kuin taisteluna, niin se on varmaan se kaikkein upea. Se kestää pitkään ja menee kylmät väreet vieläkin, kun ajattelee sitä. Kyllä, ja jotenkin kun mä näitä leffoja katson, niin mä olin just kuunnellut tämän teidän podcast-höpöttelyä, ja mun tuli heti niin kuin mieleen, no niin, nyt me päästään sinne Helmin syvänteeseen, mistä Samikin niin tykkää, ja me jossain vaiheessa puhutaan tästä, niin täytyypä ottaa esille tämä että Sami tästä tykkää, mutta se, mistä myös menee kylmiä väreitä, on edelleen tämä kohta, kun Gandalf taistelee Balrogia vastaan. Jumaliste, mä oon nähnyt nämä leffat varmaan kymmeniä ja taas kymmeniä kertoi, mutta silti se kohtaus, kun sieltä mennään, Balrog astuu sinne ja Gandalf huutaa "You shall not pass", ja sitä on ties kuin monessa eri elokuvassa ja sarjassa sen jälkeen apinoitu, ja niin edelleen kylmät väreet kyllä menee, ja tulee vähän tippa linssiinkin jopa, vaikka tietää, että ei Gandalf siihen niin kuin kuole, vaan hän tulee sitten uutena Gandalfina takaisin sieltä parempana versiona, mutta kyllä se, niin kuin, se hetki, se miten Elijah Woodin Frodo siihen reagoi, niin se on hienosti tehty. Nämä näyttelijät on kyllä kaikki ihan vimosen päälle näissä leffoissa. On. Tuohon täytyy sanoa se, että kun mä en tiennyt tosiaan, mitä tapahtuu. Mä en ollut silloin vielä spoilaantunut, kun mä en ole lukenut kirjoja. Niin se kohta, kun se Balrog alkaa sieltä pikkuhiljaa, että ensin näkyy ne tulenkajot ja muut. Mä ajattelin, että nyt sieltä tulee joku lohikäärme, ja se, miten Balrog oli sitten tehty, se oli niin kuin todella vaikuttava. Kun ne oli siellä Morian kaivoksessa, ja se vielä niin kuin ne pimeät kaivoskuilut, ja niin kuin, se oli oikein semmoinen tunnelmaltaan täydellisesti kuvattu se kohtaus. Ja tämä on itse asiassa siitä hyvä, kun ne tuli 2000-luvun aikaa, 2000-luvun alussa, niin silloin ei ollut internet niin vahvana. Sieltä ei niin helposti tullut sitä spoilaantumista, että ainoastaan oli joku kaveri, joka oli kirjat ehkä lukenut, joka olisi saattanut kertoa, mutta niin kuin sen takia se oli hyvä hetki, kun ne leffat tuli niin kuin vuoden välein, että siinä kun oli ekan nähnyt, niin aika rauhassa sai odotella sitä kakkosta ilman, että ties yhtään, mitä siinä sitten tulee tapahtumaan. Tai sitten taas 2:3, niin se on aina vuoden odotus, mutta mitään ei etukäteen tiennyt, kun mulla oli ehkä muutama kaveri, kun oli niitä kirjoja lukenut, mutta niin kuin ei hirveän monelle. Monelle tuli vasta tunnetummaksi näiden leffojen myötä. Kyllä se niin kuin, siis tämä Tolkienin Taru Sormusten herrastahan on klassikko, se on kaikkien fantasiakirjojen isä ja äiti. Et kun ajattelee, mikä merkitys sillä on niin kuin kirjallisuushistoriassa kaikkineen, se millainen merkitys sillä on niin kuin elokuvahistoriassakin, koska on niin
paljon sellaisia isoja fantasiakokonaisuuksia ja muutakin, mikä ottaa siitä kirjasta vaikutteita yhä edelleen, että kyllä niin kuin, se on järjettömän kova klassikko. Kyllä, kyllä. Tota, Sitähän pidetään sen verran jatkan, sitä pidetään niin kuin poikakirjallisuuden tällaisena raamattuna, mutta kyllä mä nyt uskon, että muukin kuin pojat sitä lukee, että se on vaikeaa tekstiä, sulla on varmaan suomennettu sitten helpommin sen, mutta kun mä luin sen aikoinaan silloin just 2000, niin se oli kyllä niin vaikea selkoista tekstiä, mutta kyllä se silti imasi mukana. Et ehkä se Tolkien nyt ei ollut niinku kirjailijana sillä ihan näin, mutta tietysti hänen tarinansa, se mielikuvitus, tota, niin äh, sehän toimii. Tolkienissa täytyy mainita sen verran, että kun hän oli englannin professori ja Joo, rakasti kaikkia mahdollisia kieliä nimenomaan. joo, Esimerkiksi hän hullantui joskus Kalevalaan ja päätti opetella suomea ihan, jotta hän voi lukea sen alkuperäisellä kielellä. kyllä. Hän osasi ties mitä muinaiskreikkaa ja latinat ja muinaisenglannit, kaikki mahdolliset tämmöiset vanhat, jo kuolleet kielet oli hänelle hyvin rakkaita, ja hän keksi paljon omia kieliä myös esimerkiksi juuri tätä Sormusten herraa varten, mutta sitä huomaa, varsinkin nyt kun mä katsoin nämä leffat taas, näistä leffoissahan on otettu ihan todella paljon siis Tolkienin sitä suoraa, niin kuin vuorosanat ja kaikki mahdolliset, siinä on todella paljon käytetty. Ja nyt kun mä katsoin nämä elokuvat eka kertaa niin, että mä katsoin ne ilman suomenkielisiä tekstejä. Tämä johtuu siitä, että mä katsoin ensin Hobbit-leffat ja mä ostin siitä 4K-boksin, mistä sitten jostain syystä ei ollutkaan suomenkielisiä tekstejä, vaikka piti olla, kun ostin semmoisen saksaversion halvalla netistä, ja siinä sitten ei ollut, ja mä ajattelin, että no ei se mitään, että katsotaan nyt englanniksi sitten, että kyllähän mä englantia osaan siis, en nyt sano täydellisesti, mutta niin hyvin, että se suomi on aina vaan niin kuin tapa ne suomitekstit, ja katoin sitten ihan englanniksi, ja lisäsin enkkutekstit, jotta saa kaikki mahdollisen hienosti irti siitä, niin se on jotenkin niin paljon kauniimpaa ja sopii tähän fantasiamaailmansa Tolkien semmoinen vanha englanti. Hän käyttää paljon sellaisia sanoja, mitä ei ole vuosikymmeniin enää puhuttu niin kuin Englannissa kunnolla, kun aina mennään, niin kuin tulee uusi sukupolvi ja sieltä tulee kaiken näköisiä sanoja ja näin mukaan, mutta Tolkien käytti niitä, mitä oli jo hänen aikaansa todella vanhollisia sanoja, niin tässä tulee niin todella mahtavasti esiin ne. Ja sitten tosiaan, niin kuin mä sanoin, niin Hobbit-leffat kun katsoin, niin mähän päätin jopa jatkaa ihan Sormusten herraa, vaikka mä ostin ihan tämän pohjoismaisen boksin. Ja siinä on ne suomenkieliset tekstit. Ja kun mä aloin eka osa katsomaan, mä katsoin sitä muutamia minuutteja suomenkielisiä tekstejä, mä ajattelin, että ei mun ole pakko vaihtaa nämä enkkuun, koska se jotenkin oli niin luontevamman kuulosta, mä halusin jatkaa sillä samalla. Se on todella hienostunutta ja se tekee sitten vielä enemmän semmoisen, tämä on niin mahtavaa. Plus tietty sen lisäksi, että nämä on tullut katsottu niin monet kerrat, että tiettyjä vuorosanoja sieltä osaa täysin ulkoa ja niitä on aina tullut siterattu ehkä enemmän just englanniksi, niin sitten se on niinku vielä jotenkin sellainen, että siinä ei ole sitä suomea ollenkaan häiritsemättä niitä tiettyjä suomennoksia. Ainut vaan, että jotkut tietyt asiat oli vähän sellaisia, että piti oikein miettiä, että kun siitä puhutaan, että mikä tämä on niinku suomeksi, että mikä se on, niinku, kun ei heti hiffaa sitä alkuperäistä nimeä jollekin asialle, niin se oli pikkusen miettimistä, mutta kyllä mä ehdottomasti tykkään, ja Tolkien fanina, niin kuin sanoin, mä luin hänen elämänkertansakin, missä puhutaan niin kuin paljon just hänen rakkaudesta eri kieliin ja niiden omien kielien keksimisiä. Hänhän keksi jotain omia siasaksa kieliä ja kirjoitti niille jopa päiväkirjaa, ja niihin hän teki merkintöjä esimerkiksi Silmarillionista, ja kun hän ei sitä kirjaa koskaan saanut valmiiksi, hänen poikansa sitten päätti ne tehdä valmiiksi, niin ei ollut hirveän helppoa lukea isäukon päiväkirjoja, kun hän oli ne kirjoittanut keksimällään kielellä, ja sen lisäksi hän vaihtoi ihan päivä päivältä vielä niiden
vanhojen sanojenkin merkitystä vähän niin kuin lennossa ja käytti niin kuin uutta, niin osan tulkitseminen oli lähes mahdotonta, kun ei tiennyt, että mitä se isi oikeastaan hakeekaan. Joo, kyllä. Mulla Ja hävisi, mulla kuva hävisi lähti. kuva, joo. Ei se mitään, laitetaan tosta vähän huonompi kuva nyt vähäksi aikaa ainakin. No niin, no, mutta sieltä tulee kuitenkin tuttu naama takaisin. Mutta ö, puhutaanko sitten vaikka näistä hahmoista? Joo. Aloitetaan vaikka ensin sille, että onko sulla, Sami, joku oma suosikkihahmo, mikä on niin kuin ehdottomasti se lempihahmo näissä elokuvissa kautta kirjoissa? No näissä elokuvissa ja kirjoissa on se huono puoli, tai sanotaanko loistava puoli, että ne on kaikki niin äärimmäisen hyviä ne hahmot, että ei sieltä mulla ei ole koskaan niin kuin ykköshahmoa tullut sillä tavalla, kun kaikki on niin nerokkaasti rakennettuja, että kun ajattelee, että siellä on suuri sankari Aragorn, josta tulee kuningas, hän on ihmisten viimeinen ikään kuin kuningas, tuleva kuningas. Sitten on Frodo, joka on pieni hobbitti, siis tällainen niin kuin, voi sanoa, että niin kuin poloinen, monella tapaa, mutta kuinka suureksi hahmoksi hän kasvaa. Ja sitten on hänen uskollinen ystävä, adjutantti Samwise Gamgee, mihin mä oon hirveästi aina itteni samaistanut. Ja sitten tietysti Gandalf, tietää ja viisas kuin mikäkin. Tässä on niin valtavasti, että nämä nyt tuli ekaksi kerrottua, mutta ei ole yhtä sellaista ylitse muiden hahmoa. No löytyykö toisesta päästä, eli onko joku oikea inhokki, mitä sä et niinku, mistä et tykkää, mikä on semmoinen, että häiritsee vai onko sellaista edes? No tässä oli niin kuin näitä pahemman puolen hahmoja myös runsaasti mielenkiintoisia. Sauron nyt tietysti on sellainen valtava pahuus. Ja Sarumanin muutos oli mulle kova tappio, koska mä pidin siitä hahmosta tietysti aluksi Sormusten herras, mutta se, että miten hänestä sitten paha kehittyikin, niin se oli tavallaan hirveän mielenkiintoinen, mutta kyllä se myös monella tapaa oli sellainen surullinen juttu. Mutta sitten siellä on näitä sivuhahmoja, joiden nimiä mä nyt valitettavasti en muista. Esimerkiksi Minas Tirithin käskynhaltija, mikä se nyt olikaan? Denethor. Joo, joka sitä poikaansa niin alisti. Ehkä hän on mulle niin inhokki numero 1, jos pitäisi valita. Joo. Se on aika hyvin sanottu, että niin näin voisi olla. Mulla on vähän sama homma, että siis näitä loistavia hahmoihan on luonnollisesti ne, mitä just itse sanoit, nämä kaikki niin edellä mainitut, että on Aragornia ja Gandalfia ja Frodoja ja Samia ja niin kuin näin poispäin. Ja siellä on sivuhahmoina yhtä sun toista niin kuin loistavaa. Niin kuin, mulla on jotenkin, ehkä Gandalf on aina ollut semmoinen jotenkin se velho, semmoinen hiukan hämyisyys, ja hän niin kuin tuntuu tietävän kaiken, mutta hän ei aina ihan paljasta niitä kaikkea ja näin. Mutta nytkin, kun mä katsoin uudestaan nämä leffat, en tiedä kuinka monetta miljoonetta kertaa, mutta yksi on aina, mikä mä en välttämättä ole ollut, on se, ei ole ollut aina lempihahmo, on Boromir ehkä, koska se miten hän sitten pettää niin kuin nämä, mutta nyt mä tykkäsin vielä enemmän Boromirista, siis tästä jotenkin huomaa sen Boromirin tuskan ja sen että miten mä oon oppinut arvostamaan tätä hahmoa niin kuin enemmän ja enemmän vuosien varrelle. Ja siis ei vähitä sen takia, että Sean Bean on vaan pirun loistava näyttelijä ja hänen roolisuoritus on tässä, mutta niin kuin se, että kun Boromir on se niin kuin tavallinen ihminen, se on enemmän se, millainen me ollaan, ja me ehkä tehtäisiin ne samat virheet, että me halutaan se sormus, jotta me voidaan sitä omaa kansaa suojella, mutta silti me käytettäisiin sitä todennäköisesti väärin. Se on niin kuin eniten sellainen normaali ihminen, koska Gandalf on velho ja sitten Hobbitit on tämmöinen pikkukansa siellä, ja Aragorn, vaikka ihminen onkin, niin Aragornhan on Numenorilaista syntyperää tai sieltä, joten hän elää pirusti vanhemmaksi kuin normaalit ihmiset, niin
jotenkin se, ja sitten on haltija ja kääpiö ja näin, niin jotenkin Boromir on se semmoinen, se on se lähiten sellainen, mitä sä voit ajatella niin kuin itses Niin, periaatteessa. voi samaistua, joo. Ja se hänen hahmonsa kaarihan on todella mielenkiintoinen, että siinä on semmoista traagisuutta, mutta just se, että suojelun halu ja sitten sellainen äkkipikaisuus ja kaikki, niin ne on semmoisia aika tavallisia luonteenpiirteitä kuitenkin, mihin on niin kuin helppo saada just kiinni. Että kyllä mäkin Mm, sanoisin, että hän on yksi niistä mielenkiintoisimmista. Ja todella harmittavaa se, mitä hänelle sitten tapahtui siinä joo. ykkösen lopussa, mutta näin se oli vaan kirjoitettu ja näin se sitten eteni. Mm-hmm. Kyllä, mä vaan ihailen just sen Tolkienin kykyä rakentaa näitä hahmoja. Ne on klassisia hahmoja nykyään, kun ajattelee, että niitähän on niin elokuvamaailma täynnä Mm, samankaltaisia hahmoja. kyllä, kyllä. Ja toinen, mikä mainitaan, niin on vähän sama niin kuin juttu, eli se perusihminen on tietenkin Boromirin veli, eli Faramir. Joo. Ja sitten se, miten heidän isänsä Denethor vihaa tätä, se on se kakkospoika, se ei ole niin hyvä kuin hänen kultamussukkansa Boromir, ja hän tekee kaikki väärät ratkaisut, ja hän ei ole hyvä, ja hän jopa niin kuin valmis lähettämään poikansa kuolemaan, ja Kyllä. siis sitä kautta mä ymmärrän just, kun sanoit, että Denethor on yksi inhokki, paitsi jos John Noble ei olisi niin pirun loistava siinä roolissaan. Joo. Et sen takia tässä ei ole niin sellaista vähiten, tai semmoista, mitä inhoisi, kun ne kaikki inhottavatkin ja ilkeät hahmot, ne semmoiset hiukan pahishahmot, niin ne näyttelijät on vaan niin pirun mahtavia niissä rooleissa. Että tässä on Mm. kyllä ihan niin kuin viimeisen päälle saatu näistä niin kuin näyttelijöistä irti niitä asioita. Ja Minun on sitten, pakko, anteeksi, mä keskeytän, mä otan kiinni okay. tuohon, kun se, niin, että se on totta, että se Noble on aivan loistava siinä. Mulla on jäänyt jotenkin piiltynyt silmä ripsiin silmäluomiin, kun se mussuttaa sitä kanaa siinä pöydässä ja lähettää sen poikansa kuolemaan, ihan selvään kuolemaan. Ja kauhea suumussutus käy ja Pippin laulaa siinä vierellä jotain kaihoisaa laulua, niin äijän niin kuin, sielussa ei tapahdu mitään, olemuksessa ei tapahdu mitään. Hän kuuntelee ja syö sitä kanaa, mutta ei niin kuin värähdystäkään siinä, että hän jotain katuisi tai surisi tai loistava hahmo. Kyllä, kyllä. Mutta yhtä lailla nyt taas, mutta tätä on niin hieno katsoa nyt, kun mä katsoin taas. Tässä on niin oikeasti, kun siis toi Viggo Mortensen Aragornina esimerkiksi, se on niin kuin, mä oon sitä mieltä, että tämäkin on esimerkiksi Mortensenin, vaikka hänellä on monta hyvää roolia, niin mun mielestä Aragorn on hänen paras roolisuorituksensa. On, Se, joo. se vaan niin kuin on. Ian McKellenillä on monia, mutta mikä olisi yhtä legendaarinen kuin Gandalfi? Se jotenkin, vaikka hän on X-Menien magneetto ja niin kuin näin, mutta niin kuin jotenkin tämä on aina se, mihin niin kuin hänet on helppo niin kuin samaistuttaa. Tai lähes kuka vaan näistä, joka näissä niin kuin on, niin tulee helposti mieleen se, että niin kuin on just ehkä uran paras rooli just näissä leffoissa. Mä nostan hattua, että Saxon sai puhuttua myöskin tähän todella kovan luokan näyttelijäkaatiin, että siellä oli Kate Blanchettia, siellä oli Hugo Weavingia ja kumppaneita. No okei, siis ihan kaikki ei ollut vielä siellä niin kuin leffamaailman A-luokassa, mutta kyllä tämän mukaan kiinnostus niin kuin Hollywoodissakin heitä kohtaan kasvoi tosi paljon. Mm, Mortensenista mä en meinaa muista yhtään mitään ennen näitä. joo. Et, kyllä niin kuin, mutta hän on tehnyt ihan kelpo uraa näiden jälkeenkin, mutta kyllä mä oon ihan samaa mieltä kuin säkin, että kyllä monet näistä näyttelijöistä tullaan muistaa just näistä suorituksista, kun sitten joskus muistellaan, että mikä on ollut heille se kaikkein kovin suoritus. Niin kyllä mä luulen, Niin. että se menee Taru Sormusten herra puolelle. Mutta siis esimerkiksi yksi, jolla ei ole aiempaa roolisuoritusta ennen tätä Taru Sormusten herra trilogiaa, on Andy Serkis, joka näyttelee Klonkkua. Hän aloitti uransa niin kuin tästä ja niin kuin miettii, että hän oli ihan edelläkävijä tässä motion capture-hommissa silloin, ja
hänellä oli paljon sen jälkeen tietty osittain siksi, että Jackson otti hänet sitten King Konginsa ja näyttelemään, ja sitten tietty myöhemmin tuli nämä Apinoiden planeetta-leffat, jos Andy Serkis oli, että vasta nyt hän on enemmän päässyt näyttelemään niin kuin omalla naamallaan, että ei tarvitse tehdä sitä tietokoneen avulla, vaikka hän on niistä tietenkin täysin niin kuin omaa luokkaansa ja niin kuin on se edelläkävijä, jopa niin iso nimi näissä hommissa, että häneltä kysytään usein neuvoa leffaprojekteissa, jossa käytetään motion capturea, vaikka hän ei itse ole edes mukana siinä elokuvassa, mitä tehdään, niin häneltä niin kuin on helppo lähteä kysymään, että hei, sä oot tehnyt tätä niin kuin, tässä niin kuin parhaat, sä oot se uranuurtaja, niin anna vinkkejä, miten sä niin kuin lähtisit, niin se on myös hieno, miten hänen uransa on siitä niin kuin noussut, ja sen lisäksi hän Hobbit-leffoissa, kun hän toimi second unit direktorina, niin miten hän on nyt sitten ihan ohjaajaksikin ruvennut tässä vielä kaiken lisäksi. Ei välttämättä ihan yhtä menestyksekkäästi vielä, mutta kuitenkin. No. Mitäs muuta semmoista hahmoa, mitä pitäisi mainita? Tietysti tässä on ihan kaikki mahdolliset hahmot voisi käydä läpi ja miten niin kuin loistavia roolisuorituksia kukakin tekee näissä. Mutta kun tämä on elokuvasarja, missä on oikeasti, niin niitä hahmoja on niin kuin satoja, kun lähtee miettimään niitä kaikki mahdolliset. Ja sitten kun ekas leffassa on sellainen sinänsä melko maltillisesti, jos miettii, kun siinä on tämä pää niin kuin sormuksen saattue, ja sieltä tulee sitten on nämä sivuhahmoit, on Bilboa ja on Arvenit ja Elrondit ja kaikki mahdolliset, mutta sitten mitä enemmän me mennään eteenpäin, niin täällä tulee koko ajan lisää ja lisää näitä hahmoja, kun just kakkososassa 2 tornia saadaan mukaan Rohanit, ja sieltä tulee kuningas Theoden ja Eomerit, Eowynit ja kaikki niin kuin tämä, niin se on niin kuin, se on uskomaton, miten paljon hahmoja näissäkin niin kuin tulee, ja tässä tulee mieleen se, eka kerralla varmaan kun on nähnyt, niin oli itsekin vähän semmoinen, että ei ihan kaikki pysty sanomaan, että ketä nämä oli, kun niitä hahmoja on niin paljon. Tämä toinen, mikä on vastaava kokemus tämän jälkeen käynyt, on George R. R. Martini ja Game of Thrones, koska hitto vielä siinäkin on niin paljon niitä sivuhahmoja, että ei voi muistaa kaikkia, kuka kukin on. Niin tässä on vähän sama ollut aikanaan, ainut vaan, että tänä päivänä ehkä on niin iso fani, että lähes kaikki hahmot saattaa muistaa jo nimeltäkin. No hyvä, koska mä oon sitten taas todella kuuluisa unohtaa nimiä, ja sitten kun mä tarkastelen tätä elokuvasarjaa niin kun hahmojen kautta ja ajattelen, kuin hienosti sekin on rakennettu, että siinä on niin kuin haltijakansat, heitäkin on vähän erilaisia, sieltä nousee upeita hahmoja, Orlando Bloom, loistava Legolas, ja hänen aisaparinsa, tämä ihana kääpiö Gimli, mutta Gimlin näyttelijä mä en nyt tästä saa, en edes löydä sitä tästä. John Rhys Davies. Joo. Niin hänkin oli Indiana Jonesissakin aikanaan, muista. Se nimi on jäänyt mieleen siitä. Kyllä, hän teki tässä kanssa loistavan roolin, ja sen takia mä ehkä rakastan Sormusten, tätä Sormusten ritareita eniten, koska se on sitten taas, siinä on se porukka. He lähtee suorittaa hirvittävän vaikeaa tehtävää, no sitten se hajoaa se porukka. Näinhän tapahtuu klassisesti aina. Ja sitten taas palataan yhteen, upeat jälleen näkemiset ja näin. Mutta se on hieno se porukka, ja siinä on niin erilaisia hahmoja, ja kaikki samaistuu. Kaikissa on sellaista kiintoisuutta lisäävää ristiriitaisuutta, ja ihan täydellisiä hahmoja näköjään. Eli päästäänkö me tässä vähän myös vastasit siihen, mitä mun piti jossain kohtaa kysyä, että onko sulla joku suosikki näistä leffoista, niin onko se tämä Sormuksen ritarit sitten? On, se on
Mä yleensä tarkastelen tätä niin kuin trilogiaa kokonaisuutena, enkä Mm, erottele, mutta kyllä jos on pakko valita, niin se on mulle se suosikki, koska se oli ensimmäinen ja mä en tiennyt tästä mitään. Että mm, nämä kaksi jälkimmäistä mä tiesin jo, ja mä olin lukenut sen kirjan, niin kyllähän se spoilat sitten tiesi, mitä niin kuin tapahtuu. Mutta aivan. kyllä Sormuksen Ö, ritarit on mulle se rakkain näistä. Mä vaikka hullannuinkin tähän heti ekasta osasta, niin mä kuitenkin luin vasta kirjat niin kuin paljon jälkeen. Että mä katoin ne kaikki 3 leffaa ensin ja vasta sen Joo. jälkeen syvennyin enemmän. Että sitten se lähti ehkä se hulluus vielä enemmän, niin kuin, että päätti lähteä niihin kirjojen maailmaankin, niin ei tullut itselle sitä. Ja mulla on aina ollut se, että on tosi vaikea valita, että niin kuin, onko se Sormuksen ritarit vai Kuninkaan paluu, mikä olisi. Että niin kuin, sanotaan, että Kaksi tornia on aina liian se keskimmäinen osa, että se niinku, ei siinä sinänsä olisi niin sellatti, se ei ole huono leffa, nämä kaikki on täydellisiä 10/10 itselle, Mm. mutta niinku, jotenkin on aina tosi vaikea, että onko se aloitus vai onko se täydellinen lopetus, että niinku, kumpi on parempi, ne on hyvin aina nokikkain, mutta mä sanon, että silti kanssa, että jos pitää valita, niin mä sanon, että Sormuksen ritarit, koska se jotenkin se koko sen saattueen ja se tehtävän niin kuin aloitus ja se matkalle lähteminen, se vaan toimii niin mahtavasti. Ja sitten ihan lopussa me nähdään se saattuen hajoaminen, Boromir kuolee ja nämä lähtee niin kuin eri ryhmissä niin kuin pois, niin meillä, ja tietty Gandalf oli kuollut kanssa siinä mennessä, tai kuollut, niin mutta sitten meillä on, kun Bilbo, kun Frodo päättää lähteä Saminkaan viemään sitä sormusta, ja sitten Aragon ja muut tajuu, että okei, että heidät pitää päästä, annetaan heidän mennä, mutta sitten on nämä 2 muuta hopittia, ja örkit vei ne, niin meidän pitää lähteä sitten Merri ja Pippin pelastamaan, ne lähtee niiden perään, mutta sitten taas niidenkin tiet taas erkanee vielä enemmän siinä seuraavassa osassa, että se, jotenkin se, miten se alkaa yhdessä, vähän jopa mukavissa merkeissä niin sanotusti, vaikka sielläkin on vaaroja ja näin, se on enemmän semmoinen pienimuotoinen semmoinen seikkailutarina ja sinne seikkailun lähtö, kun Mm. sit seuraavissa tulee ne sodat ja taistelut ja kaikki nämä mukaan, vaikka ne onkin hienoja ja mahtavia kaikki, mutta jotenkin se eka osa on ehkä sen takia se niin kuin suosikki, se on se liikkeelle panija tässä kuitenkin. Ja mulla siinä ykkösessä vaikutuksen teki se tunne. Sehän on hirvittävän semmoinen niin kuin valoisuuden ja pimeyden sekoitus, mikä niin Mm, kuin vetos heti. Ja sitten siinä niin kuin rakennetaan jotain todella synkkää ja pelottavaa, että ne on siellä kontussa ja Gandalf tajuaa, että se sormus, mikä se on se sormus. Ja sitten aletaan niin kuin rakentaa sitä, että alkaa niin kuin, sieltä tulee mitäs ne oli, ne sormusnoidat, tulee hevosten Nazgulit, kanssa. Ja, no. joo, kyllä, niin että kuinka hienosti sekin on rakennettu. Sitten siinä on niin kuin ihan semmoista pelkoa ilmassa, että Mm, katsojakin niin kuin minä vaikutuin heti siitä, että tässä mm. on tapahtumassa jotain tosi pelottavaa ja se Ja on niin sitten kuin niinku, mielettömän hieno. ja sit jotenkin mä tykkään myös se, kun se alkaa siitä, niin kun siellä ollaan siellä konnussa, nähdään Joo, niiden se semmoinen lupsakka meno, ja joo, siellä kyllä. on nämä Pilpon 111-vuotissynttärit, ja siellä on kaikki paikalla, ja miten hän ei tykännyt siitä, että siellä joku käy onnittelemassa tai näin, ja niin kuin nähdään sitä, ja sitten kun ensin nämä hopitit lähtee nelistään tätä tehtävää menemään. Gandalf sanoi, että hän tapaa ne sitten siellä myöhemmin matkan varrella. Miten ne lähtee, ja sitten kun ne niin kun menee siellä vaan saatti vähän rauhakseen, tai no okei, niitä on ensin 2, ja sinne Merri ja Pippin tulee sieltä mukaan, mutta siis kuitenkin, että ne lähtee niin kuin ensin on nämä 4 hopittia, jotka siellä menee, ja sitten tulee tämä ensimmäinen Nazgul sieltä vastaan, ne pääsee siitä pois, mutta miten ne siitä lähtee sitten Priihin, ja siellä he kohtaa Mm. Aragornin, ja niin kuin, se jotenkin siinä on se maanläheisyys myös vielä Mm. eniten niin Mm. kuin mukana,
Sitten seuraavat, kun muuttuu niin kuin enemmän just, että on taistelu ja tulee se sota mukaan, ei siis mitään niiltä pois, koska mä rakastan niitä leffoja, tietty myös sotaleffoja ja tämmöisiä, missä on isoja taisteluja, mutta sen takia se ykkönen on jotenkin vaan semmoinen, se on osittain ehkä enemmän semmoinen pienimuotoisempi ja semmoinen, niin kuin, siinäkin on taisteluja, mutta ne on enemmän semmoisia niin kuin, rauhallisempia niin kuin, muutama örkkiä vastaan olevat pikkutaistelut tai no luolapeikko ja palrokon, mutta siis niin kuin siinä mielessä, että niin kuin, ei ole niitä armeijataisteluita vielä tässä kohtaa mukana, niin se on jotenkin semmoinen Mm. rauhallisempi. Niin, ja se rakentaa sitä tarinaa eteenpäin koko ajan, ja sulle esitellään jatkuvasti uusia upeita paikkoja. Et mä Mm. muistan senkin, kun Kontuhan oli aivan mieletön, se oli siinä elokuvan alussa heti kuvattu, ja sitten kun ne meni sinne haltioitten tänne mikä se on, Rivendell. Rivendeliin, niin Mm. kuinka mielettömän kaunis paikka sekin oli, että kyllä niin kuin Jackson on käyttänyt niin kuin kaikki mahdolliset kykynsä just niin kuin lavastaa myöskin nämä paikat. Kyllä, Mä rakastin niitä kaikkia kohtauksia senkin takia. Ja kyllä. sitten Ja taas just nämä ihan vastakkaiset oli nämä pimeät kaivokset, mikä tarjosi sulle sitten ihan erilaista säväriä, mitä ne mm, valoisat ja hienot niin kuin haltioiden paikat. Että. kyllä, kyllä. Ja kun Rivendellistä puhutaan, niin täytyy myös mainita, kun sä sanoit, aikaisemmin tuli mukaan niin kuin juttu Hugo Weavingista ja Joo. Elrond, niin se on jotenkin niin, hän on täydellinen tässä roolissaan, mutta mulla tulee aina mieleen se pari vuotta aikaisemmin tullut Matrix ja Agentti Smith. Mm, Se jotenkin aina, se on hieno, miten kaksi niin erilaista roolia, mutta herran niin kuin uran ehdottomasti niin kuin parhaimmat joo, roolisuoritukset. kyllä. Toki siellä on pari muuta, mitä mä nostan Weavingilta ehkä sinne suht samoihin roolisuorituksiin. Kapteeni Amerikan Red Skull ja sitten V for Vendettan, jossa hän näyttelee sitä V:tä, niin ne on niin, semmoiset ehdottomasti. Upea näyttelijä kerta kaikkiaan, ja nämä just kaksi hyvin lähekkäin toisiaan tullutta suoritusta on kyllä munkin lempi suorituksia, Matrix ja tämä. Kyllä, kyllä. No oliko meillä jotain vielä erikseen, haluatko vielä jotain niin kuin, näyttelijä tuoda esille, koska hitto vielä, jos me oikeasti käydään kaikki läpi, niin meillähän on tässä 5-tuntinen jakso varmaan tulossa, että hehkutetaan vaan vuoron perään toisiaan, mutta onko niin kuin jotain näyttelijä kautta hahmo, jonka sä haluat tuoda esille vielä niin, että me ei olla mainittu? No ei oikeastaan tuu nyt mieleen, että aika hyvin noi keskeisimmät ollaan käyty läpi. Et kyllä mä niinku ihan sivulauseessa haluan kehua esimerkiksi Bernard Hill, ihan mieletön Loistava. suoritus. Mikäs tämän kuninkaan nimi nyt olikaan? Theoden. Joo, Theoden. Ihan aivan uskomattoman hieno rooli. Sitten tietysti Kate Blanchett Galadrielinä, niin Mm. todella uskottava ja vaikuttava. Mm. Ai. Kyllä tämä on semmoista karkkia kaikkinensa näiden näyttelijä- ja hahmojenkin puolelta tämä elokuvasarja. Kyllä, niin todellakin on. Ja jotenkin aina myös, nyt taas itsellä oli jotenkin, se on ne tietyt kaudet, kun sä katot jotain näitä näyttelijöitä, missä he on myöhemmällä urallaan esimerkiksi, ja sit sä palaat jonkun tällaiseen, niin sit jotenkin väkisin tulee aina mieleen joku, jos hänellä on joku todella vahva roolisuoritus jossain muualla, niin Joo. näissä kävi esimerkiksi Eomerin kohdalla juuri näin, koska Karl Urban The Boys-sarjan kutserina, niin oli niin outoa katsoa hän nyt pitkissä kutreissa tällaisena melko mukavana hahmona, niin kyllä mulla kävi pari kertaa mielessä tämä Butcher siinä, ja Kyllä. on vaan niin ja niin kuin mä sanoin, että vaikka tämä on niin kuin loistava ja monen näyttelijä, niin mä sanoin kyllä, että Karl Urbanin paras
roolisuoritus kautta hahmo ikinä on putserittu pois sarjasta. Joo, kyllä. Allekirjoitan ton. Joo. Nyt mulla katkesi ajatus, mitä muuta mä olin sanomassa. Hyvät näyttelijät. Tässä ei tosiaan ole täysin sellaista huonoa, niin kuin, tässä ei ole huonoja hahmoja tai huonoja näyttelijöitäkään, koska tässä on vaan kaikki. Mutta onko sulla jotain, mitä sä haluat sanoa, että tässä olisi huonoa? Onko näissä sun mielestä jotain huonoa? Tai tarinan puolesta. Tarina on mennyt, ei käyty läpi, koska mä oletan, että sitä ei tarvitse käydä läpi, koska mä luulen, että suurin osa tietää nämä, mutta onko sun niin kuin tarinasta jotain sanottavaa, niin kuin, mitä sä haluat tuoda esille, on se sitten hyvää tai huonoa tämän lisäksi, että 2 kysymystä. No mä oon nyt... Mä oon tavallaan aina häirinnyt pikkusen se, että miksi se Tolkien, sehän oli Tolkienin syytä, lainausmerkeissä, että Jackson sitä kunnioitti. Miksi Tolkien halusi siinä upean kirjansa lopussa käyttää vielä niin runsaasti aikaa, sen kliimaksin jälkeen käyttää runsaasti aikaa siihen Frodon lähtöön sinne meren takaiseen maailmaan niiden haltijoiden kanssa. Siinähän oli todella paljon sitä matskua siinä kirjassa. Eli kaikki on tapahtunut, Mordor on jyrätty, Sauron on kukistettu, Sormus on tuhottu. Niin sen jälkeen aletaan sitten kuitenkin rakentaa sitä Frodon lähtöä. Mä oon ymmärtänyt sen monesti sit myöhemmin sillä, että haluttiin niinku kertoa se Frodon kohtalo. Että hän oikeasti sitten niinku vahingoittu niin pahasti ja tämä oli hänelle liikaa tämä suoritus. Kyllä. Se on, kun sä kysyit, että onko jotain tavallaan niin kuin kritisoitavaa, niin tämä on aina ollut sellainen osa, mikä mua aina vähän häirinnyt. Mutta siitähän tulee myös tietty se, että niin kuin, mä sanon, että se taas tuo pirun hyvin esille sen, miten vahva ase se sormus oli ja miten raskas sitä oli kantaa. Että jopa niin paljon, että Frodo ei voinut jäädä tänne, vaan sen piti lähteä hautioiden kanssa meren taakse, koska se vaan vaikutti liikavaksi. Se sormus oli tuhottu, hän tunsi edelleen sen ja hän tunsi aina sen, kun hän sai viimapäästä siitä Nazgulin terästä olkaansa ja sekin niin kuin vaivasi edelleen häntä, vaikka siitäkin oli jo vuosia, mutta moni aina kun valittaa siitä, että kuninkaan palussa on aivan liian monta loppua tuhoamisen jälkeen, siellä on Aragonin kruunajaiset, siellä on pikkusen arven tulee ja on häitä ja tätä ja sit siinä niin joo, niin onkin muuten ne nämä lähtee sitten vielä pois, me nähdään mitä nämä muut hobbitit tai ne menee sinne ja ne juttelee siellä vähän keskenään ja rauhallisesti ja sitten Frodo päättää, että lähtee pois. Mutta jos miettii kirjoihin verrattuna, niin kirjoissahan se tarina ei loppunut, kun siellähän on se Konnun palo. Niin onkin, koska Sarumanhan lähti sinne sitten Kontuun hyökkäämään niin kuin, ja armeijoineen niin olisiko tämä ollut vielä niin kuin, kun miettii niin massiivisempia enemmän sen niin kuin lopun jälkeistä loppua, niin sen takia ehkä tämä elokuva tekee sen hyvin, että se on niin kuin kuitenkin enemmän loppu nämä leffat kirja. Kyllä, se olisi ollut rakenteellisesti aivan liikaa, että olisi ikään kuin sen kruunajaistenkin jälkeen vielä laittu sitten niin ihan eri tarinaa, tai eri, mutta kuitenkin menty sitten johonkin Konnun paloon ja näihin, niin ei olisi toiminut. Kyllä Jackson teki hyvän valinnan, hän antoi aika paljon aikaa kuitenkin sille Frodon tarinan viemiselle loppuun. Hän halusi kunnioittaa niin kuin Tolkienin kirjaa ja teki sen hyvin, vaikka siinä sitten sen elokuvan pituus kasvoi niin massiivisesti, että sitten oli pakko leikata aika tärkeitäkin juttuja, niin kuin Saruman pois ja muuta, mutta se oli vaan se valinta sitten tehty. Mutta ei mitään muuta semmoista tuu mieleen, mikä olisi huonosti. Ei muutu kyllä. Siinä Kuninkaan palussakin on niin hirvittäviä kohtauksia, esimerkiksi kun mä oon valtavan hämähäkkikammoinen, sitten sieltä tulee kaikki elokuvia niin kuin pahin mahdollinen lukkikimppu
loppuun ja puristin sitä elokuvateatterin niin kuin penkkiä. Ai. Kärsin. Joo, Mutta en kritisoi sitä, sekin oli upea kohtaus. aivan. Teki myös hauska, kun tätä Tolkienin elämänkertaa luin, tai siis kuuntelin äänikirjana, niin siinä kerrotaan, niin kuin, mikä on todennäköisin syy sille, että Tolkieni käytti tätä lukitarta tässä sekä sitten kun Silmarillion, niin siinähän on tämä vielä isompi valtava hämähäkki, niin se todennäköisesti syy oli se, että joskus pikkupoikana oli joku tarantella, mikä kanssa hän niin kuin joutui kohtaamiseen ja se jäi niin kuin jäytämään niin, että vaikka hän ei ainakaan tietoisesti, niin hän on itse sanonut, että ei ollut sen takia, että hän olisi nämä jättihämähäkit tuonut näihin maailmoihinsa, mutta se on ollut enemmänkin niin kuin alitajuinen, että hänelle jäi vaan niin semmoinen trauma pikkupoika ja tarantella kohtaaminen, että hän sitten lopulta päätti niin kuin ilmeisesti alitajuisesti tuoda näihin mukaan tämän hämähäkkijutun. Kyllä, joo, mahtavaa. Ja onhan siinä muitakin hirviöitä, Balrogissa me puhuttiin jo. No, sitten oli tämä valtava mustekala siellä niin kuin Morian kaivosten oven edessä ja voi Jeesus sentään. Ja näitä ihan kivoja juttujahan siellä näkyy. Ja Örkit oli tietysti kokonainen kansakunta, joka oli loistavasti rakennettu, siis hahmot oli rakennettu loistavasti, oli maskeerattu viimeisen päälle, ei mitään uskottavuusongelmaa niihinkään nähdä. Ja sitten tämä Uruk-hai-porukka oli kyllä. Että se pahuus tässä maailmassa oli myöskin taidokkaasti kuvattu. Että oli konkreettista pahuutta, oli just näitä örkkilaumoja vastaan taistelemista, Sauron tietysti pahin kaikista ja muuta, että taidokkaasti niin kuin kirjoitettu sitä. Kyllä. No puhutaanko me sitten hieman tarinasta sen verran, että onko sulla siitä jotain, mitä sä haluat tuoda esille? Ottaen huomioon, että kaikki tietää nämä elokuvat, tai luultavasti ainakin tähän mennessä, tai kirjat, niin sitä ei tarvinnut avata niin kuin koko tarinaa kertoa. Kaikki tietää, että siinä on sormus ja se pitää tuhota, ja siinä on se matka sinne sitä tuhoamaan, ja siinä sattuu ja tapahtuu yhtä sun toista. Mutta koko tarinan läpikäymisestä meillä menisi myös aikaa jonkun verran, mutta niin kuin, onko sulla jotain, mitä sä haluat tuoda esille? Mikä on sun mielestä ehkä niin kuin paras hetki koko matkan aikana, tai sitten semmoinen, voiko sanoa inhokki hetki, tai semmoinen, mistä vähiten pidät? No, tässä on semmoisia isoja hetkiä ja kohtauksia. Se on mulle aina ollut tosi vaikuttava, kun Frodo ja Samwise eroaa. Se on ollut niin kuin sellainen, se klonkkuhan sitä rakensi kierona, ja sitten Frodo niin kuin myrkytty siitä sormuksesta, ja kun epäilee Samwise Gamgeeia, Samia, niin se on ollut semmoinen kohtaus, mistä mä en niin kuin tykännyt yhtään. Mä näin sen kyllä tulevan, ettei siinä mitään. Joo, mutta siis tämähän on niin täynnä niitä uskomattomia kohtauksia. Siis se vuorikin, kun se Frodo ja kumppanit nousee sitten vihdoinkin sinne Tuomiovuoren sinne kielekkeelle, missä on se laava siellä alhaalla, ja mitä sitten tapahtuu, niin onhan se ihan uskomaton juttu siinä. Kyllä. Joo, ja sitten kaikki nämä Minas Tirithin kohtaukset ja ja sitten mä muistan myöskin ne, että kun ne meni sillä veneellä sitä virtaa pitkin ja sitten nousee ne jättiläiset sieltä kallioita. Ja niin, Argonautin kanssa, joo. Joo, se kuvaa sitä historiaa ja se, niin kuin se Keskimaan historia avataan myöskin katsojalle sillä tavalla. Ja kun mä oon semmoinen tyyppi, että kun mä jotain tällaista elokuvaa katson, niin tässähän on näissä bokseissa on se kartta, niin sä pystyt siinä kartassa katsoa, missä kohtaa ne menee. Että se on ihan mielettömän, se antaa, niin siinä kirjassakin on kyllä. Niin ne antaa ei ollut tässä mukaan, se on mulla jossain. Joo, niin se on upeata katsoa siitä kartasta, kun mä tykkään semmoisesta visuaalisuudesta, että sä seuraat myöskin sen kartan avulla, että jaha, nyt ne on tossa. Kartta, pikainen, mulla tuli mieleen.
On mulla eräänlainen kartta. Mä ostin kesän aikana, olin Tampereen reissulla, ja oli Tolkkien hulluus siinä, tai Keskimaan hulluus päällä, niin mä ostin palapelin. Tehtiin lasten kanssa 1000 palan Voi Keskimaa-kartta. Ja muutama viikko meni siihen, olin yllättynyt, kuin nopeasti me lopulta saatiin. Tätä oli koko perhe kokoamassa, ja itse asiassa vähän oli lasten kaveritkin, kun nekin innostu tätä tekemään, mutta tämä on niinku, ei ole vielä seinällä saatu, mutta tämä oli meidän kesän pikkuprojekti, missä me tehtiin, ja tässähän ei siis ole edes koko Keskimaata, vaan tämä loppuu just vuoristoon, eli tästä jää kokonaan tämä itäpuoli pois kokonaan tästä Mutta Mordor on kuitenkin, eikö se? Ei ole, koska tämä loppuu, jos näet. Ai se niin loppuu just siinä. Niin. Tässä on vuoristo ja tässä on Lorien, niin täältä puuttuu niin kuin koko Rouhan ja kaikki ne vielä. Olisiko siihen ollut sitten toinen palapeli vielä niin kuin kylkeen, missä olisi ollut se Olisi varmasti, mutta ei löytynyt sieltä. Siellä oli vain yksi Sormusten herra, missä mä tämän ostin. Mä yritin netistäkin katsoa useitakin, kun tästä on tehty muitakin tietty palapelejä ja näitä karttapalapelejä, mutta en löytänyt vielä semmoista, mikä olisi niin kuin jatkoa tähän, mutta kyllä toi 1000 palaa on jo aika raskas osa koota, että voi olla, että ei tarvitse hetken palapelejä koota, vaikka meillä näytti olevan ihan halua sille, mutta se on vähän siinä huono, että mihin sä pistät sen, missä sä rupeat kokoamaan aina 1000 palaa. Et meillä oli se ruokapöydällä, missä me sitä koottiin, ja siitä tuli sitten emännältä vähän noottia, että voisiko se olla joku muu paikka kuin ruokapöytä. Se vie tilaa, meillä oli vähän ahdasta siinä muutama viikko syödä, niin se oli ongelma. Mutta joo, tämä oli tämä välihuomautus tässä. Mulla katosi ajatus tämän myötä. Onko sulla sitten taas sellaisia kohtauksia, sä kysyit sitä multa, tai siitä tarinasta, että mikä on niinku vaikuttanut, tai löytyykö sieltä sitten jotain niinku poikkipuolista tai näin? Mä oon sitä mieltä, että mulla ei ole mitään poikkipuolissa sanottavaa, että mä oon siinä mielessä ehkä tylsä jakso, koska mulla ei ole hirveästi tähän mitään poikkipuolista, kun mä rakastan niin kuin joka kohtausta leffasarjasta. Ja ne tietyt hetket, mitä joskus on ollut ehkä, kun mä pidän sitä hiukan, että 2 tornia ei ole ihan yhtä hyvä ehkä kuin ne, vaikka sekin on täys niin kuin 10/10 leffa, mutta niin kuin, se on ollut osittain, kun siinä on paljon sellaista keskimmäisen osan niin kuin juttu, kun ekas laitetaan palikat liikkeelle ja kolmannessa tulee huipennuksen, niin 2 on se selvästi niin kuin välijuttu, mutta kun sielläkin on niin pirun paljon niitä mahtavia juttuja, kuten esimerkiksi tämä Helmin syvänteen taistelu, mistä niin kuin oli äkkiseltään puhetta, kun joku sen oli nostanut esimerkiksi lempitaistelukohtauksekseen, niin mä en keksi mitään semmoista, mikä olisi niin kuin jotenkin huono, koska mä niin kuin rakastan näiden katsomista ja sellaista sitä koko sitä fantasian maailmaa ja sitä ja hulluna silloin aikanaan. No itse asiassa siihen aikaan, kun nämä leffat tuli alun perin, mä en ollut vielä lukenut niitä kirjoja, niin näiden jälkeen mä aloin tutkimaan niinku, sen aikaisella hieman erilainen internet-käyttäytyminen. Mä etsin sieltä hirveät määrät niin kuin tällaisia taustatietoja, mitä olisi, ja sitä laajempaa niin kuin maailmaa ja kaikkea. Mä niin kuin hurahdin jo silloin siihen niin kuin ihan totaalisesti. Ja niin kuin yksi, mikä kertoo sen, kun mä aikana olin niin hullantunut, että mä ostin Gandalfin sauvan. Se on ihan täydellinen. Kyllä, ihan kopio, replika. Vaikka tämä, sen verran täytyy mainita, että vaikka tämä on Hobbit-leffan versio, eikä Sormusten herran, mä ostin tämän vasta silloin, kun Hobbitit oli tullut, mutta tämä hauskana, että jos miettii, että puukeppi, no eihän tämä ihan aitoa puuta ole, mutta siis puukeppi, mikä maksaa kuitenkin 200 vähän yli, niin ei nämä halpoja ole, mutta sen verran hullaannuin, että kyllä. Tämmöinenkin piti saada. Rakas harrastus maksaa. Kyllä, Narsille löytyy
löytyy myös Aragonin tämä kuninkaan miakka, mutta se ei ole tässä huoneessa, vaan se on tuolla mun leffahuoneen puolella. Mutta tuli ostettua yhtä sun toista kaikkea, että sen verran paljon hullannuin aikanaan. Mutta mahtavia kohtauksia, nämä niin on täynnä nämä leffat, ja mä niin kuin aikaisemmin sanoin, mä tykkään tästä Gandalf ja Balrog, se on jotenkin se Morjan, kun mennään sinne jo Morjaansa, tulee vastaan örkkejä tai hiisiä, ja sitten ja se sitten luolapeikko tulee. Luolapeikko, kyllä, joo. Ja tämä yhden huoneen niin kuin taistelu sitä vastaan, ja siitä sitten miten Frodo selviää vähän niin kuin kaikkien ihmetykseksi, kun luultiin, että se olisi kuollut siihen, mutta sillä olikin siellä Mitrille liivi päällänsä ja se auttoi häntä. Ja sitten kun sieltä tulee se Balrog ja niin kuin, se on vain jotenkin, ja sitten se on jotenkin niin koskettava se Frodon reaktio, miten hän menettää rakkaan ystävänsä sinne ja hän on niin kuin aivan loppu ja kaverit raahaa sieltä väkisin pois, että tulee ja siellä ammutaan vielä jouskareilla perään, kun örkkejä on miljoonittain siellä pyörimässä ja niin kuin näin. Se on jäänyt aina semmoinen yksi, mikä on jäänyt oikein niin kuin mieleen. Ja tietty taistelut, toi Helmisyvänten taistelu, mutta sen lisäksi tämä Pellennorin kenttien taistelu, eli Minas Tirithin taistelu siinä kolmannes osassa, niin se myös, miten ne örkit lähtee piirittää sitä kaupunkia ja miten tuntuu, että ei ole mitään mahdollisuutta niitä vastaan. Lähdetään kuitenkin taistelemaan sinne ja sieltä tulee naskulit näiden lentävien hirviöiden kanssa. Ne ei ihan ole lohikäärmeet, mutta ne on semmoisia jättikokoisia lentäviä jotain örrimörrejä. Ja mutta sitten se vielä jotenkin niin se kohtaus, kun Rohan tulee paikalle ja kuningas Theoden lähettää ne miehet sinne taistoon ja miten ne lähtee sinne, niin se on todella mahtava niin kuin, ja tässä on just sellaisia hienoja Theoden, niillä on useampi tämmöinen hieno niin kuin puhe tai niin kuin taistelun lähtö ja niin kuin Bernard Hill vetää todella mahtavasti sen. Kyllä. Joo, kyllä sä luettelit just ne uskomattomimmat hetket kyllä kaikki, mitä mäkin olin. Niin kuin, mä muistan myöskin sen, oliko se Eowyn, se Marlene Otin hahmon nimi, kun hän ottaa sitä päänaskulia vastaan kunnon matsin ja kaikki nämä on niin veret seisauttavia hetkiä, semmoisia uskomattoman hienoja. Nämä Pippin ja Merry niin sitten vähän vetää niin kuin huumorin kautta siihen niin kuin synkkään taisteluun semmoista pilkettä silmäkulmaa, mitä mä rakastan myöskin, että kun tämä on aika synkkää ja karua paikoin, niin sitten tässä on kuitenkin myös niitä humoristisempia hahmoja mukana, joka on todella hyvä. Että ne tuo hiukan sitä semmoista keveyttä sitten taas, että yhdistelmä toimii. Kyllä. Pippin varsinkin, joka on just sellainen, mitä niin kuin, ja Gandalfi, miten hän sitä aina niin tykkää, kun se on hölmö niin. Tukkia. Ja niin se... Pipin tolvana, millaisen huutaa se Gandalf. Kyllä. Eikö tukin tolvana? Se oliko se niinku Pipin tuk vai Merry tuk? Kumpi se nyt oli Hobittien nimestä? En muista. Niin, Peregrin tuk. Eli Pippin lempinimeltään. Pippin, joo. Mutta eli tukkeja hän on. Ja toinen on Meriadoc Rankipuk, eli Merri. Kyllä. Joo. Mitä muuta? Mun pitää olla se pikkusen, sanois uudestaan Eowynin näyttelijän nimi. Marlene Oti, eikö se ole Otteys on ainakin se sukunimi, mutta mikä se oli se etunimi? Lähellä ollaan, se on Miranda Otto. Miranda Otto. Niin on. Aina
en mä halua olla ilkeä, mä tykkään korjata vaan Samia aina Ei, välillä. ei, ei, toi oli ihan hyvä korjaus. Oli mulla siis mulla oli niinku Molemmissa alkukirjoitettu vähän, oikein. vähän Joo, sisultaa, hyvä, joo. mahtavaa. Mutta siis loistava näyttelijä ja erittäin hyvä kohtaus, se taistelukohtaus siinä. Kyllä, Ja kyllä. muutenkin se hahmo, kun häntä rakennettiin siihen, että tässä on aika vähän naishahmoja. Ja Mm, kun ajattelee sitä aikakautta, niin se ei ole mitenkään ihmeellistä. Mutta se hänen hahmonsahan tässä on todella vahva. mm, Ja niin kuin merkitys kasvaa koko ajan. kyllä, kyllä. Tota, onko sulla jotain muuta, mitä sä haluat vielä tuoda esille No tästä? sitä mä haluaisin sanoa, että mä en ole lukenut sitä Tolkienin elämänkertaa, mutta jos mä oon ymmärtänyt oikein, korjaa sitten taas Niikke, jos mä muistan väärin, mutta hänhän oli ensimmäisen maailmansodan niissä juoksuhaudoissa, kun hän tätä päässään väsäsi tätä klassikkoaan. Ja sen Ää, kyllä, joo, osittain, joo. mutta näitä niin kuin muistoja hän sitten kuitenkin rakensi tähän Joo, Sormusten herraan, ja tässä on nähtävissä se just ensimmäisen maailmansodan niin kuin historia aika hyvin, että joo. pahat, pahat saksalaiset vastaan sitten taas hyvät englantilaiset ja muut, Mm, että oli niin kuin mm, koottu jengi saksalaisia vastaan, vähän niin kuin liittoutuneet oli toisessa maailmansodassa. Et se näkyy tässä kirjassa, tai kirjassa se näkyy, ja sitten se näkyy niin kuin näissä elokuvissa tietysti hirveän vahvasti se, että mitä joo, se Tolkien joutui siellä rintamalla kokemaan. kyllä, kyllä, ehdottomasti. Että siellä on hyviä nämä niinku, nämä taistelut on osittain, mutta myös sit sama tämä Merin ja, anteeksi, Frodon ja Samin tarina on myös, sieltä Mm, tulee hyvin se semmoinen, tota, kun Tolkien oli ensimmäisessä maailmansodassa, hän oli muistaakseni majuri, eli nyt ihan väärässä ole, niin heillä oli tämmöinen eräänlainen aseenkantaja hänellä joo, siellä mukana, ja aseenkantajan nimi oli Sam aha, jotakin, josta hän on niin kuin periaatteessa luonut tämän Samwise Gamgee-hahmon, eli oli se semmoinen uskollinen palvelija niin sanotusti siinä mielessä. Hänellä oli sodassa semmoinen aseenkantaja, joka häntä sitten auttoi myös joo, siellä pahoissa hetkissä, ja Tolkienhan sai sieltä sitten jonkun taudin, ja sitten pääsi niin kuin sillä tavalla periaatteessa pois sieltä sodasta hetkellisesti, mutta sitten kun hän oli toipilaana, niin hän sai aina uuden ja uuden taudin, että niin kuin periaatteessa aina sillä tavalla hän onnistui lykkääntymään, ettei hän joutunut uudelleen sinne sotaan, ja sitten hänellä oli enemmän aikaa niin kuin alkaa kirjoittamaan. Niin joo, se oli se, milloin hänellä oli aikaa aloitella näitä hänen niin kuin fantasiamaailmojen luomisia tai muita kirjoituksia, kun hän sitten oli toipien alla hyvin pitkiä joo. aikajakso, ja se siitä Tolkienista. Mutta oliko sulla jotain niin kuin vielä, mitä sä haluat mainita näistä leffoista, mitä ei tullut jo mainittua, muuta kuin se, että me ilmeisesti molemmat tykätään näistä aika pirun paljon. Kyllä me taidetaan kohtalaisesti näistä tykätä, ei mulla ole oikeastaan lisättävää. Taidaanpa Mm. katsoa muuten nämä kohta taas uudestaan. Kyllä mä yleensä nämä kerran vuodessa katson, vähän riippuu, mutta Joo, se on mulle rakas elokuvasarja. kyllä. Ja tota, tota, mulla on, mul on aina se, kun pitää listailla kaikkien aikojen, niin jos kysytään kaikkien aikojen suosikkileffoja, niin mä on aina se, että mulla on ensimmäisenä siellä Star Warsi alkuperäistrilogia. Sitten sieltä tulee Kummisedät, jonka jälkeen on usein Scarface vielä, mikä on se, ja sitten sieltä on niin kuin Sormusten herrat. Nämä on usein ollut ne järjestys, mutta mä luulen, että tämän myötä jälleen tätä hullutta, ja kun mä just katselin tätä uskomattoman, muuten hyvä puhun hetken päästä vähän vielä lisää tästäkin, niin mä luulen, että mun täytyy ehkä nostaa tätä sieltä
kun tämä on ollut jossain sijalla 4 tai 5, niin pikkusen ehkä ylemmäs päin. Ja mä luulen, että voi olla, että on ehkä sinne all time favorittiin kuuluva. Et voi olla ihan kärkeen menee kyllä. No. Vaikka siellä on rakkaat kummisedät ja rakkaat Star Warsit, niin voi olla, että tämä on myös sit vielä enemmän semmoinen kuitenkin, kun miettii niin kuin niihin verrattuna, niin voi olla, että tämä on kuitenkin ehkä se, minkä mä nostaisin kaikkien aikojen suosikiksi. Joo. Mulle ei ole edes tiukkaa sanoa noin. Eli on kaikkien aikojen suosikkina. Paras elokuvasarja, mitä on nähnyt. No niin. Eli jos arvosanaa pitää antaa, niin onko se siis 10/10 vai? No, kun asteikko loppuu siihen 10, mutta antaisin vaikka mitä sen päällekin, mutta kyllä. Mahtavaa. Eli samoilla linjoilla mä olen ehdottomasti sitä mieltä, että tämä trilogia on täydellinen 10/10 ja mä tykkään todella paljon. Mutta tosiaan, kuten mä sanoisin, että mä haluan hiukan puhua myös tästä 4K-julkaisusta, niin Sami saa sitten vaikka kuunnella mun monologiani tässä, No niin, koska hän ei varmaan näitä ollut katsonut niin tässä formaatissa. Niin mä tosiaan ostin tämän, tämä on ollut jo useamman vuoden saatavilla. Syy, miksi mä en ole tätä koskaan aikaisemmin ostanut, on se, että tätä boksia ei saa koskaan alennuksesta, ei ole ikinä alennuksesta, on aina se 80 €. Se on sitä siitä asti, kun se on julkaistu, ja se oli sitä edelleen. Mutta nyt mä ajattelin, että piruvia mä köyhdyn 80 €, sit, jotta mä saan tämän myös 4K:na hyllyyn. Syy on ollut vähän se, että mulla on nämä Blu-rayna ja DVDnä, on ollut vähän tiukkaa, että viittiinkö, mutta nyt päätin päivittää, ja hyvä niin. Siis tässä on ihan uskomattoman hyvä tämä 4K, tämä kuvanlaatu. Siis se johtuu pitkälti siitä, että silloin aikanaan, kun tämä tehtiin, tämä kuvattiin filmille, eli ei kuvattu digitaalisesti, mitä nykyään tänä päivänä. Ja siitä filmistä, kun on tehty 4K-masteri, niin se on vaan niin todella nannaa. Tässä on käytetty Dolby Vision HDR, eli se on niin kuin vielä se semmoinen pikkusen hiotumpi, niin kuin pikku täydellinen lisä siihen kuvanlaatuun, ja siis se on ehdottomasti vielä niin kuin parempi mitä aikaisemmin. Mulla on myös Blu-ray, ja moni sanoo, että sekin on hyvä, että ei tarvii mitään enempää, mutta mä sanon, että tähän kannattaa päivittää, jos haluaa oikeasti niin kuin parhaan mahdollisen kuvanlaadun, koska siis Blu-ray, vaikka olisikin hyvänlaatuinen, niin siis siinäkin on hiukan se kuva pakattua, koska Blu-rayn sinikiekko, siihen ei vaan saa niin hyvää selkeät sitä kuvaa. Ja sitten kun tästä on vielä tehty tämä 4K-masteri, niin se on niin kuin vielä niin kuin piste iin päälle. Että tämä on todella hyvä julkaisu, koska 4K:na välillä, kun on niitä sellaisia heikkoja niin kuin kohtauksia, tai niin kuin heikkoja 4K-julkaisuja, että ei ole kaikki täydellisinä, mutta tässä vaan niin kuin, tässä on niin selkeät ja terävää tämä kuva. Esimerkkinä Gandalfin tai Gimlin parta. Hitto vielä, ne on niin aidon näköisiä, että ne näyttäisi, että näin näyttelijät olisi kasvattanut sellaiset parrat itselleen. Se niin kuin 4K-terävyys tulee niin hienosti, että esimerkiksi mä puhuin Hobbit-leffojen arvostelussa, mä puhuin siitä 4K:sta, niin siinä näytti joissain kohtiin, että ihan selkeästi, että Ian McKellenillä on tekoparta päällä. Että se 4K toisen liian hyvin siinä se latti esille, mutta tässä tämä on tehty, niin kuin, ehkä tämä trilogia on tehty niin paljon paremmin, että se oli niin paljon saumattomampi, että se toimi vaan paremmin. Tai sitten se johtui siitä, että Hobbitit kuvattiin digitaalisesti 4K:lle, kun taas tämä kuvattiin filmille ja siitä on tehty, niin ehkä se myös vaikuttaa asiaan. Ja nämä värit on tässä niin kuin todella hyvät tässä. Tämä on niin kaunista katsottavaa. Tämä on täydellinen julkaisu täydelliseen elokuvaan, paitsi, mä puhun siitä ihan hetken päästä, mä mainitsen vielä sen, että tässä on Dolby Atmos ääniraita, mikä on myös todella mahtava, ja
hitto vielä, kun pitää niin kuin kunnon laitteet, niin saa niin kuin oikein kunnolla kuunneltu. Mä jouduin valitettavasti katsomaan paljon tätä kuulokkeiden kanssa, koska lapset meni nukkumaan, ja niin ei saanut sitä kaikkein parasta niin kuin Dolby Atmos-kokemusta ehkä mitä on. Eli tarvii hommata paremmat kuulokkeet sitten varmaan, että saa ne niin kuunneltu parhaalla mahdollisella tavalla, jos kuulokkeilla väitää käyttää, mutta siis todella mahtava kuva ja todella mahtava ääni. Ainut miinus tässä julkaisussa on se, että mitä tulee ekstroihin, niin tässä ei ole mitään lisämateriaalia. Tämä on täysin ekstroista riisuttu pois. Eli jos haluaa nähdä ne 10 ja taas 10 tunnit lisämateriaalia, mitä löytyy esimerkiksi näistä Blu-ray-boksista, mikä mulla tässä myöskin löytyy, niin tämä ei sisällä mitään lisämateriaalia elokuvan tekoon liittyen. Eli silloin, jos ne haluaa, niin ei nyt pakko olla tätä Blu-ray-boksia. Mullahan oli se, niin mua ei sinänsä haittaa ne ekstrojen puuttumista, koska ne mä näin jo DVD-aikaudet ja Blu-raylla olisi kans ne ekstrat, mutta tässä tuli se isompi boksi, semmoinen Middle Earth-boksi, missä on sekä Sormusten herra-trilogia että Hobbit-trilogia, niin niissä on ne kaikki lisämateriaalit, mitä aikaisemmin on tullut. Et siitä semmoinen inasen pieni miinus tähän, jos tästä julkaisusta puhutaan, koska tässä on 9 levyä kuitenkin mukana tässä boksissa. Mutta koska 4K:nakin ne vie tilana pidennetyt versiot niin paljon, että ne pidennetyt versiot on jaettu aina 2 levylle. Ja kun 3 leffaa ja 2 levyä, niin Samihan äkkiä laskee päässänsä, että eikö se tee 6 kappaletta vasta. Kyllä se mun matikalla just laskutoimitus näin todistaa. Kyllä, mutta tässä on sitten myös tämä teatteriversio mukana, ja se on vielä levy per leffa päälle, niin sitten saadaan se 9 kappaletta. Niin tästä pystyy katsoa ihan kumman version, vaan teatteri- tai pidennetyt versiot. Mutta muuten tämä on täydellinen julkaisu, että arvosana pitää ehkä se ekstrojen puuttumisen takia tiputtaa julkaisussa koko julkaisuarvosana siihen 9, koska hitto vie tämän trilogian ekstramateriaalit on tänä päivänäkin parhaat ekstramateriaalit, mitä ikinä missään julkaisussa on tullut, koska ne, mitä löytyy tästä esimerkiksi, niitä lisälevyjähän on aina 2 kappaletta per leffa, niin ne on ihan käsittämätön. Kato, siinähän oli se kartta, mistä aiemminkin puhuttiin. Siinä on niin moni kymmeniä tunteja sitä lisämateriaalia, ja ne on niin mielenkiintoisia, miten ne on tehty nämä kaikki maailmat ja lavastukset, ja miten ne kaikki käydään tosi hyvin läpi niissä ekstroissa. Kyllä. Ja kun tästä puuttuu, niin se on se inasen pieni miinus siihen. Näin täydellinen elokuvasarja, näin täydellisellä kuvalla ja äänellä, mitä se tässä on, niin se, että tässä ei ole sit niitä ekstroja, kun ottaa huomioon, että kun tämä maksaa edelleen 80 €, niin olisi ihan kiva ollut, että se sisältäisi ne hemmetin ekstrat myöskin. Halvalla sä sait, kun mä katselen täältä näitä hintoja, niin 180 jopa 137 €. Halvin, mitä mä löysin nopeasti, 99 €, että halvallahan sä oot ton saanut. No se on sit aika, mä oon seurannut useamman vuoden ajan tätä CD-onista, ja heiltä mä tämän tilasin, ja heillä tämä oli edelleen se 795 vai mitä tämä oli. Niin, joo. Sieltä. Heillä on toki aikaa jo se loppu, että voi olla, että heiltä ei tällä hetkelläkään sitä saattaa se. Mulla oli esimerkiksi niin kuin mä päätin, että mä aloitan Keskimaa-jaksot, mä päätin, että mä haluan tämän 4K:n ostaa, niin kuinka ollakaan, sitä ei ollut CD-onissa saatavilla, vaan se oli loppu. Mun kesti ensinnäkin useampi viikko siinä, että mä katoin, että sieltä löytyi sitten taas, ja mä tilasin saman tien sen, ja sitten siitä meni vielä hetki, että mä katoin näin, ja siitä meni vielä hetki, ennen kuin me saatiin Saminkaan aikataulut yhteensovitettu, niin mutta nyt on vihdoin tämäkin hyllyssä ja katsottuna.
ehkä tästä, mä haluan vielä tähän loppuun kysyä, Sami, sulta semmoista asiaa, että kun me nyt puhuttiin tästä, niin mitä mieltä sä oot Hobbit-trilogiasta? Mun mielestä Moni vihaa. Joo, mutta mä en todellakaan vihaa, ei se ole läheskään tätä tasoa, mitä Sormusten herra, mutta se on ihan ok. Ja tavallaan siinäkin se Saxonin kädenjääkin näkyy, hän on tehnyt siitä paljon toiminnallisemman, mitä se kirja oli. Kirjahan on suht lyhyt jopa, ja se on vain yksi kirja. En mä todellakaan inhoa sitä, se on mun mielestä kelpo seikkailutarina, siinä on loistavia kohtauksia, siinä on Smaug ja kumppanit, ei siinä varsinaisesti mun mielestä mitään isoa vikaa. Ei vikaa, mutta ei pääse tämän tasolle vai? Ei todellakaan. Se on helppo sanoa. Jatkokysymyksenä, miten tämä Rings of Power-sarja Prime-videolla, mitä olit mieltä ensimmäisen kauden jälkeen? Järkyttävän iso pettymys. Odotukset oli ihan mielettömät siihen. Tiesin, mitä siellä oli satsattu ja kaikki, mutta ei siitä tullut yhtään mitään. Ne halusi esitellä kauhean kunnianhimoisesti kaikkea ja muuta, mutta se levähti. Se ei vaan pysynyt koossa. Mutta mä silti odotan sitä kakkoskautta nyt. Se lupaa taas kerran paljon. Potentiaalia on niin mielettömästi, että toivotaan, että nyt petraa. Ja kun me tätä tässä nauhoitellaan, niin se Rings of Powerin kakkoskausi alkaa parin päivän päästä, että ei tarvitse kohta päästään näkemään, joo. Siinähän tulee heti 3 jaksoa kättelyssä saataville ja loput sitten taas jakso per viikko, mikä on nykyään aika yleistä tuolla Prime-videollakin. Mä oon yksi niistä harvoista varmaan, joka piti siitä todella paljon siitä ykköskaudesta myös. Mä katsoin sen uudestaan nyt tässä ennen kuin mä aloin katsomaan näitä kaikkia, mitä tähän kesäjaksoihin olen katsonut. Mä katsoin paremman puoliskon kanssa ton Rings of Powerin ykköskauden, koska hän ei ollut nähnyt sitä kokonaan. Silloin kun se alkoi, mä katsoin yksin ja mä halusin näyttää hänellekin, mutta meillä jäi se projekti kesken. Ei aina löydy aikaa yhdessä katsoa kaiken noita, mutta nyt mä päätin, että kyllä meillä on sen verran oltava aikaa, että me katsotaan yhdessä nämä kaikki, ja katsottiin ne sitten, niin mä tykkään ehkä vieläkin enemmän Rings of Powerista, nyt kun mä katsoin ekan kauden uudestaan. Mä tiedän paljon niitä asioita, mitkä monia häiritsee. Mullakin on tiettyjä sellaisia, mutta mä pidän siitä silti niin kuin tosi niin kuin paljon, ja mä odotan innolla sitä kakkoskautta. Ja ehkä mä pääsen jonkun kanssa puhumaan niistäkin sitten. On se sitten ehkä vaikka vastakkainasettelua ei ole niin hehkutusta kuin tämä keskustelu tällä kertaa, jossa molemmat rakasti Sormusten herra -trilogiaa, mutta ehkä sitten puhutaan vaikka niin, että jos toinen vihaa sitä ylitse kaiken, niin tulee ainakin mielenkiintoinen keskustelu. En mä usko, että mä alan vihaamaan sitä yli kaiken. Mun mielestä sitä paitsi kakkoskauden traileri oli ainakin todella lupaava. Ja mä luulen, että nyt se ykköskausi se oli pelkkää kehittelyä. Jokaista hahmoa rakennettiin koko sen kauden ajan. Niin ehkä ne nyt sitten alkaa toimia, koska nyt on hahmot rakennettu. Nyt täytyy alkaa sitten jo suorittamaan. Niin, hyvin sanottu siinä mielessä, mutta paljon tulee uusiakin hahmoja selvästi. No tulee. Sieltä se kaikkien kaipaama Tom Bombadil on tulossa myös mukana messiin. No niin, siinä ei ole mitään vikaa, koska se oli ainakin kirjoissa niin loistava hahmo. Ja kyllähän tämä keskimaa tarjoaa mitä tahansa ne voi tehdä. Taitava käsikirjoittaja, taitaviin käsiin, kun annetaan tämä projektiksi. Viimeinen kysymys vielä. Sieltä tulee joulukuussa tämä War of Rohirrim anime-elokuva. Mitäs mieltä? Odotatko sitä innolla tai näitkö sen trailerin, mikä tuossa juuri muutama päivä sitten tupsahteli? En ole nähnyt traileria, sä tiedät mä vieroksun vähän animaatioa ja animea, mutta nyt tälle mä annan mahdollisuuden. Tämä menee nyt tähän konseptiin niin, että kyllä mä ehdottomasti aion sen katsoa. No niin, mahtavaa. Hei, kiitos oikein paljon, Sami, että pääsit mukaan juttelemaan. Ja nyt
me voidaan tehdä semmoinen vanha kunnon mainosplugi. Mainitse, Sami, mistä sut löytää ja mihin kaikkeen sä vaikutat. Mitä sisältöä sä tuotat? Niin, kiitos. Siis mut löytää nyt ensinnäkin pakko katsoa kanavalta YouTubesta, tulkaapa käymään. Elokuva- ja TV-sarja aiheessa keskustelua, arvosteluita, vinkkejä, suosituksia, haukkumisia, mitä tahansa. Sitten mut löytää kahden todella hyvän tyypin, eli Miikan ja Allun kanssa Top Tusinaa YouTube-kanavalta myös, missä me listataan, milloin mitäkin tehdään jostain teemasta joku listaus, esimerkiksi näistä kaikkien aikojen taistelukohtauksista tai sitten Christopher Nolanin elokuvista. Tehdään siis tusina lista. Kyllä. Ja eräänlainen kai vakivieras myös Mikä homma podcastin puolella selvästi, koska sen verran olen tottunut kuulemaan Samia viime aikoina myös siellä, että olen jo alkanut miettiä. Niin Allun pitäisi tietysti se nimi muuttaa jo kohta siihen, että Mikä homma, Sami? Niin, todennäköisesti siltä välillä vaikuttaa, mutta se on hyvä niin. Mutta Allu maksaa hyvin, niin siinä kannattaa mennä vieraaksi. Joo. Hyvä tietää, mä tulin heti itseni sinne puhumaan taas uudestaan. No, sähän olit just vähän aika sitten. Niin, mutta heti lisää, kun siitä mä en saanut rahaa, niin mun täytyy sanoa, että Sami lupasi, että sä maksat hyvin, niin vähän tuu uudestaan. Hei, kiitos oikein paljon, Sami. Kiitos sulle, Nikke, oli tosi mukavaa. Mahtavaa nähdä. Tervetuloa vieraaksi. Mä keksin aiheen, niin sitten toisinpäin. Mahtavaa, ehdottomasti, aina valmiina. Nähdään ensi kerralla. Nähdään. Moro. Ja hei, jos katsot YouTuben puolelta, niin pistä peukkuun, jos pidit kanavatilauksen muistoskellosta päälle näitä aina, koska tulee uusia videoita ja sen lisäksi auttaa kanava kasvamaan. Eli kiitos kaikille, jotka olette kanavan tilanneet. YouTuben puolella siellä on jäsenyydet, superominaisuudet päälle. Sieltä voi jäsenet tulla kanavan jäseniksi ja sieltä saa erikoismainintaa esimerkiksi tohon nimen, kun on kanavan jäsen ja sit saa erinäköisiä hyviä asioita. Näkee ennakkoonkin. Esimerkiksi tämänkin on nähnyt varmasti jo aikaisemmin, jos on kanavan jäsen, tämän videon sieltä ja muita videoita tulee. Esimerkiksi täällä on paljon täällä leffahuoneessa kaiken näköistä, mistä on tulossa lähiaikoina varmasti video, niin niitäkin näkee sitten ennakkoon, kun on kanavan jäsen. Joskus tulee jopa pelkästään jäsenille tarkoitettuja videoita. Ja sen lisäksi on kaikki korostettuja vastauksia ja tila ja tämmöisiä merkkejä ja muuta kaikki. Kyllä te tiedätte YouTube-juttut. 0,99 € kuussa tai 2,99 € kuussa, niillä saa erinäköisiä asioita, kun tilailee tai on kanavan jäsen. Ja niitä supertykkäyksiä, superkommentteja, kaikkea voi laittaa, niin siitä tulee muutamat kymmenet sentit sitten tähänkin suuntaan. Eli kiitos kaikille, jotka olette niitä laittaneet. Ottakaa Leffahullu somekanavat haltuun, Instagrami, TikTokki, Facebook-sivusto, jäne. Meikäläinen tekee Marvel Podcast Suomea, Star Wars Podcastia ja sitten sen lisäksi meikäläinen kuuluu Leffamediaan, jos on yli 30 sisääntuottajia, jotka rakastavat leffoja ja sarjojen katsomista, niiden arvostelemista ja kaikkeen leffoja ja sarjoihin liittyvää. Sieltä löytyy leffa- ja sarja-aiheiset uutiset, huhut, trailerit, sieltä löytyy haastatteluja, kaikennäköistä leffa- ja sarja-aiheista. Ja jos taas haluat ostaa fyysisiä leffoja, niin suomikassu.fi verkkokaupasta voi käydä ostamassa itselleen 4K DVDtä, Blu-raytä. Siellä kun käyttää koodia Leffahullu saa 5 € alennusta, kun ostaa yli 60 €. Mikä se mukavampaa? Pikkualennus, ostaa leffat ja sarjaiset fyysinä hyllyyn, koska koskaan ei voi tietää, koska kun suoratoistopalvelu lähtee muokkaamaan leffoja, poistamaan niitä valikoimastaan. Usein kuvan ja äänenlaatu kärsii, koska suoratoistopalvelun pittivirta ei riitä. Kun leffa on fyysinä hyllyssä, siinä on paras mahdollinen kuvan ja äänenlaatu ja silloin niin kuin tietää, että varmasti saa laatu. Sen lisäksi fyysinen leffoissa on esimerkiksi bonusmateriaaleja elokuvan tekemisestä. Ostat jonkun erikoisjulkaisun, tyylikäs steelbook vaikka tai premium-julkaisu, niin tulee kaikennäköistä lisähärpäkettä myös mukana, magneetteja, julisteita, kirjasta, vihkosta sen leffan tekemisestä, kaikennäköistä muuta mukavaa. Sen takia fyysinen formaatti on aina jees. No niin, tämä oli Leffahullu podcast tällä kertaa. Ei muuta, ensi kertaa. Se on moro.